Pitää ruveta pikkuhiljaa pakkailemaankin. Kello on kuitenkin 9 illalla ja HV-aamuna pitäisi lähteä. Sulla on tuppa olevan, kun reissuja riittää, niin se aina sitten venyy tää pakkaaminen niin kuin viime tinkaan. Niin... Joo, Matti on tosiaan ollut vähän kipeänä tässä Norjan reissun jälkeen. Ja käytiin Jussin kanssa pari mäkireeniä tänään vetämässä. Ja pääs laittaa kämppä taas semmoisen kuntoon, että voi muutaman päivän olla pois. Ollaan saavuttu Salapurille ja mäelle ja kelihän näyttäisi olevan mitä parhain. Huoltomiesti on valmiina hommiin. Ja aitiopaikalle seuraan sprinttejä. Siellä tulee kolaria, tuleeko kuperkee. Ja sieltä rokotetaan heti. Ja on porukkaa muuten kattomassa. Ja no, se meitä yhdistettyä varten. Niin, sivussa tuli seuraa hiihto. Stadikalla on paljon porukkaa ja kyllä sitä täälläkin riittää. Niin akrobatiaa harrastetaan. Niin on Suomen rekkaa. On Ruotsin rekkaa, Norjan rekkaa. Vaikka mitä rekkaa. Kaikista gylyhin paikka. Tästä kompleksista löytyy täältä. Elikkä Suomen YH-kontti. Kuuleeko huoltorekka? Mitä laitetaan? Selvä. Hei. Punainen yhteys. Suora yhteys rekka. Yes. Rittipäivä tänään pulukassa jo ja ei muuta kuin kohti Vierumäkeistä olla bussissa ja mennään taas muuttama tuo koukku. Koko päivä oot mäellä ja hiihtopaikalla ja sitten pääset kämpille. Ja sitten huomaat, kun mestari Ilkka on koko päivä ollut tossa asennossa. Mä en ole liikkunut tästä yhtään mihinkään. Ja kattelee siellä kuinka me yritimme parhaamme. Ja hyvinhän se meni. Kyllä. Keli on kohillaan. Eilen tuli jumalattomasti lunta, mutta nyt on rauhoittunut. Pistemies Leevi Mutru. Riittää merendiä, jahiin ja napevi kiinni. Kolme jätkää siis voi sitten kiinni siitä. Ja flexeri on sitten jo siitä pitäisi voida. Näillä fiiliksillä.